niin, meillä on saavuttu Ranskaa, Nizzaa ja mä oon täällä Nizzan lentokentällä. Tästä vielä ilmeisesti kisajärjestäjät hoitaa mulle kyydin tonne Monacoon. Monacohan ihan niinku Nizzan vieressä, mutta mun laukku taitaa tulla nytte. Mä hakeen mun laukun ja päästään jatkaa matkaa kohti Monacoon. No niin, meikän laukku ei tuukaan vielä tänään. Saa nähdä milloin se tulee. Jennallekin unohtui eilen laukku, niin mä kysyin siltä neuvoa ja snappi FaceTimes, mikä tää on videopuhelulla. Kohtaloton verit. That's for you. Nice. Okei, toi kisajärjestäjien bussi oli ihan ulapalle, mitä tapahtuu. Se pyöri ympyrää. Sitten mä karkasin, mutta se löytää hotellille. Nyt mä oon maa alla. Tästä tuli kunnon seikkailu, ystävät. Mä yritin maa-alasta reittiä, mutta se ei johtanut minnekään. Pitäis päästä tuonne ylikulkusillalle josta. Jos mä oikein ymmärtäisin, niin mun hotelli on jossain tuolla. Me löydettiin reitti tuonne ylikulkusillalle. Aina ja tietenkin tässä seikkailun keskellä voi katsoa vähän maisemia. Mä matkustan tosiaan yksin, koska muut meni niinku suoraan EM-kisoista. Tuli tänne, ne tuli jo eilen. Ja mä joudun sitten matkustaa yksin Suomesta. Tääkin ihan hauska. Yksi asia Monacossa, täällä on kadut ihan super siistejä aina. Tosi puhasta. Me tehtiin se, ystävät. Hotelli löydetty. Me tehtiin se. Mä oon aivan sosseessa. Mulla on kollarit. Täällä on joku, mitähän täällä on? Päälle 20 astetta lämmintä. Aivan hiessä, Täällä. Nuori vlogaaja saapunut. Kuka täällä? Euroopan mestari. Mä lupasin Aapelle mä tuon suklaata ja salmiakkia, mutta mun laukut hukattiin ja ne on siellä. Ne on varmaan Nizzassa, mutta saat ehkä tän viikonloppun aikana. Yllättävän jees näkymät. Me ollaan yleensä oltu eri hotellissa ja siellä ei ole ihan näin siistiä. Tänne pitäis mennä seuraavaksi syömään. Very nice. Okei, hikoiluhousut saatu pois jalasta. Mulla ei ollut repuussa shortsia tai teepaitaa, mutta onneksi Aapelta sai. Ja vielä maajoukkueen shortsit. Oi, ystävät! Hello! Vlogimies on saanut paikalle. Aikaa. Just puhuttiin, että onpa ihanaa, että me saadaan uutta verta tänne. Joo. Me jaksaa nää toisten naamme. Olkun niin pitkään keskellä. Ole hyvä. Kiitos, kiitos. Normaalisti mä aina seuraan matkoilla kaikkia muita. Mä en ikinä tee itse päätöksiä, mihin liikutaan. Nyt kun mä joudun menee yksi, niin mä olin ihan eksyksissä koko ajan. Mennitsä sun gateille. Siis Nizzassa mulla oli puoli tuntia aikaa. Vai Amsterdamissa? Amsterdamissa. Vaikka, joo, Amsterdamissa. Mistä sä oot tullut? Ai niin. Ja mun laukku on siis Amsterdamissa. Niin siellä mä pistin Instagramiin väärin. Okei, no niin, sitten mä ihmettelin, että miksi se on Nizzassa. Joo, joo, joo. No niin, tää oli my bad. Haluutsä tän tälleen pakasessa? Mä pystyn syömässä just. Mitä? Kävele silleen vähän tänne päin. Mä onneksi sä Aapelta paija. Sait sä housuja ollenkaan? Missä sun? Oi! Vastaava. Sori Aapel. Mä aloin taas kysyä kysymyksiä, kun mä edes kuvasin. Mä tajusin, että tässä on kontenttia. Fanni Teijosalo, miltä tuntuu? Ja semifinaaleissa, oliko se finaaleissa? No viestifinaalissa. No joo, finaaleissa. Minkälaista? Onko se ennen ollut? No viestisfinaalissa joo. No mut henkilökohtaisia, varmaan eri juttu. En, toi 10. oli mun paras. Oliko kiva? No oli, mut ois se saanut mennä... Niin, olun peräjä niin lähellä. No mutta oli aika siistiä. No oli kyllä. Tässä Jenna. Tusuun. Tusuun. Kyllä se ei vielä tässä. Mimmusta saatiin hyvää memme-materiaalia Swim-offeista. Ai että. No oli kyllä. Ne oli mun kisojen lemppareet. Joo, ne oli kyllä. Pitää ruveta tekemään enemmän memme. Joo. Ainakin se olisi. Täällä meillä on menossa jengin kanssa koronavirustestiin. Toinen testi tänään. Mulla on vasta ekkaa. Mä koitan saada mahdollisimman lähikuvaa siitä, kun se tikku menee fannin nenään. Ei, ne menee sellaiseen omaan koppiin. Voinko mä kuvata itteni? Voit. Hyvä. Sä voit kuunnella, kun puhun näille ranskaa. Nice. Mä sanoin, että... Ai mun sujuu vaan ranskaa, koska... Mä sä puhut niille vaan suomea ja odotat, että ne ymmärtää.
toimii. Aina toimii. Hei. For the swimming? Yeah. You blow your nose. Yeah. It's okay? Mm-hmm. For you, c'est good? Mm-hmm. Allez. Allez, on respire, respire. Ça y est. Finish. Yeah, that's it. Thank you. Bye. Let's go! Ooh, testi selvitty. Sain kuvattua se. For the vlog. Mitä hittoa? Vlogille. Okay. Se... Miksi sä matkaat sinne? Nee. Joo, se oli ihan hitoa, kun mä oon silleen. Se näyttää niin paljon ällöttävämmältä, kuin se tuntuu. Niin mä en tiedä yhtään, mitä se näytti. Jos tää menee vlogiin, toivottavasti... niin mä en ehkä katso sitä. Mut toivottavasti mä osuin se. Mä, siinä oli homma käynnissä, niin mä en ihan varma, että kuvasinko mä sen. Mut toivottavasti. Saadaan uimahalli. Anna se siitteissä. Mimmoosa? Ne kengät pistettiin pussiin. Pysyy puhtana halli. No niin. Tässä on. Hunaako uimahalli? Hieno katto. Päästään näköjään Aapen kanssa verran ihan tyhjä altaa se. Nice. On täällä palkintopalli. Verra allas. Täällä on sitten niinku joukkueet yleensä aina tällä sivulla. Meidän paikka on näköjään täällä näin. Meidän paikan tunnistaa aina. Se on aina tällaisilla suomitarroilla. Aina kaikissa kansainvälisissä kisoissa. Niin yleensä merkataan nämä mestat. Mä lähden nyt jumppaamaan, sitten verraamaan pikkuhiljaa. Tänään on siis matkustuspäivä ja kisat alkaa vasta huomenna. Eli tänään tavoitteena vaan saada kropaasta kaikki matkustusymit pois ja tälleen näin. Ihan kevyyttä meininkiä. 2 hours later. Me lähdetään nyt ystävien kanssa seikkailulle. Lähdetään etsimään merta. Tai jotain paikkaa, mistä päästään uimaan. Ystävien seikkailu. Olemme löytäneet meren. Siellä on Jenna menossa. Oi, helikopteri. Hellä hetki täällä. Operaatio. Tytöt etsivät Sugar Daddyn täältä jahtiosastolta. Seikkailumme onnistui. Olemme päässeet rannalle. Kirkkaanneksi vettä. Ei ihan kauheasti enää aurinko paista, mutta ainakin vältytään niinku kaulta ryysikseltä täällä. Täältä tullaan. Nää on liukkaa tänään kiveä, tästä on vaikea mennä. Löysin ystävä. Täältä perheestä. Ai ei se voi. No. Ei tässä ole hirveesti muuta voi tehdä. No niin. Annetaan mä oon ihan merelle. Niin kauan kuin viimeksi ollut meressä, niin... Pellisti sen. Se on toinen. Oi voi! Siis oikeesti kato miten ihanalta tää näyttää. Tää on täs niinku ihan tälleen. Oi. Sit ku se vielä näyttää. Teemu. Mulla on merihirviö. Nyt Matteli ja Kuorma lähtee nyt tutkimaan mitä täällä munaa. Lotto on munat, koska se on rankkeita. Vielä munat. Mutta tää elinä olisi mennyt tutkilla. No niin, seikkailu onnistui, löytiin meri, päästiin uimaan. Oi. Oi, mikä onko sitä kirsikkapuu? Vai mikä on mä vaan? Oi, vitsi täällä on kyllä viimeisen päälle. Not flower.
Kivi kengäs. Huhhuh. Kato mikä lady. Damn. Ihan niinku kaikki tiskissä. Tai sen lastenpuiston vieressä. Ei saa juu. Pojat. Miten menee? Saako haastattelu? Hei. Mä karkaan. Olisiko teillä hetki aikaa puhua sekauinnista? Kato kun ne jähmät. Pain. Tuolla on joku isompi lintu. Madu, heikki käy se tekka. Me ollaan oltu menossa tässä niinku, mennään tän puiston läpi ja syömään, mutta tää vaan, syvenee koko ajan. Me ei ikinä päästä pois täältä. Me ollaan täällä huomenna. Jep. Hei, mikä sä olet? Aika iso toi. Niin, jos toi lähtisi niinku jahtaamaan sua, niin kyllä mä vähän pelkäisin. Mä lähtisin kyllä niin kovaa haneet, että huh. No niin, ollut kyllä seikkailun täyteinen päivä ja alkaa olla pikkuhiljaa enää iltapalaa ja sitten nukkumaan. Ja huomenna tosiaan alkaa kisat. Mulla on kakkosen sekaari, eka laji ja toivottavasti menee hyvin, toivottavasti kuntoon kohdillaan, ainakin tuntuu vahvalta. Mutta varmaan eka jakso on pelkästään tätä Monaco-pööpöilyä ja matkustamista, niin toinen jakso sitten tulee kisoista. Elikkä ei muuta kuin seuraava jakso. Kiitos kun katsoit. En muista yhtään nyt ulkoa kuka, koska mulla ei nettiä tässä, mä en pysty tarkastamaan. Mutta tänne tulee. Et kiitos kun katsoit video ja mennään seuraavassa jaksossa. Älä. Mitä täällä tapahtuu? Hui, näettekö? Tuo Jenna Moody EM:stä. Aika niin loukas.